suutu sinua vonkaaville seksuaalivähemmistöläisille. Joo, en ole koskaan suutu. Kahvit saa tarjota. Meikäläisen pitäisi varmaan lopettaa puhuminen, koska täällä tulee ihan selkeästi kaikkea sellaista tavaraa, mikä todellakin kanavoidaan jostain tuolta puolen. Eikä se ole todellakaan hyvä paikka, tai mitenkään korrektia inhimille. Mutta mielikuvitus on hieno asia, ainakin joillakin ihmisillä. Nyt me vedetään teille sitten viimeinen biisi, ja tässäkin ajateltiin vetää tälleen niin kuin herkistelyksi lopetus silleen, että sitten jää semmoinen niin kuin autereinen olo lähtee tuonne jonnekin tekemään jotain, tai en minä tiedä, mitä teet torstaina. Juokaa viinaa vaikka. Huomennahan saattaa olla töitä. En tiedä. Anyways, vedetään sitä totuus vapauttaa tähän loppuun. Kiitoksia. Sanat lehti.